Kiko 12. Ei pilkkuu enää. Punainen, mä takasin väärää. Mä lukee! Riku, toi oli Rikolla oli 50. Eikö se sinä maali? Nolla maali. Hyvä torjunta. Pilkku! Ei voi olla. Jokaisesta tulee pilkku. Jokaisesta tulee pilkku. Äsken pelit 4. Sä aiheet sä, että ootte kotiin ottaa. Täällä on tauti. Meillä on siis mies yli vaan. Kyllä! Ale! Tai ainakin sä käännetään. Vaikka itse saa näkyä. Kato. Mika, pysty. Eikö se ollut? Se on sun kätes. Yksi vielä, come on! Ja saa dupla. Ja maalilla. Ihan oikein. 7. Ai! Kerrankin näin. Oi, ja pistä sisään! Ei, pistä vielä! Jahaha! Duplomaali, jää. Tässä näkyy. Toi toinen. Ehkä vielä. Hei! Onks tupla? Oli tupla. Noni. Yes! Yes! 4 minuuttia! Kuvatta Jupe! 4 minuuttia! Meillä on lisää aikaa. 3 minuuttia vaan tullut. Keskustaa. Se oli meidän maa. Oli tupla maa täältä. Ketjään reikä.